Kattokaa tää Mulla on Landerkla. TNT, mulla on TNT. Okei, hyvä. Okei, mulla on pop-up tower. Mä oon pettynyt länniin. Landerclutch. Oi jumalauta. Kai jos musta tuntuu, että et oo ainoa. Kassu, onko se pettynyt länniin? Joo. Vihreä. Älä oo. Hei, mä tein Landerclutchin. Ja meille tulee vihreä. Okei, ketä Oi, hyökätään? Ketä hyökätään? Mä oon ihan PvP-kaari. Kattokaa tää. Sä oot ihan PvP-code. Oi! Mä olin puol HP ja mä kuolin valtavan kerran. Ai joo. Toi vihreä just käppäili alas. Voidi ite. Ja ne vihreät ei oo parhaita. Se ei laittanut Haluatteko nähdä blokkia. pop-up tower clutch? Ja Haluatteko kaikki nähdä vihreät MLG on pop-up 300 tower? levelistä, mutta silti ihan surkeita. Mä menetin TNT. Haluatteko nähdä pop-up tower Mä en halua. MLG? Saatte Ei. silti nähdä. Me halutaan nähdä, kun sä pelat Mihin mä- peliä. Niinku sitä Mihin mä ulkoa. pääsin? Ai joo, tohon, kattokaa tää. Oi, Niinku Tapetaan oikeesti- kaikki vihreät, niillä sänkyy. Jos Lenni saa tapon, niin oikeesti. Vihreille ei oo sen Mä meinasin saada tapon. Mulla on puumiekka, mut silti mä menen tappaa vihreän. Miten tämä on mahdollista? Mä pelaan Vihreä on väärä väri. 2 viikkoa Vihreä on saarella. väärä väri. Toi on ilkeästi sanottu. Söis. Mut vihreä on. Oikea väri on sininen. Okei, sillä on hyvä kama. Sillä on Koksin. paljon Ei, parempaa mä oon kamaa kuin mulla. saijani. Ja se tappaa Joo, mä- mut. Keltainen on jo hävinnyt. Ja mä laitan meille bed defenseen. Toisin sanoen spammit pop-up towereita. Niin. No mä äsken spammin pop-up towereita, mutta nyt mä spammin puuta. Ja pop Täällä meidän... Täällä pop-up tower viidakossa. Ja mä menetin pelin. Anna rautaa, Lenni. Ei rautaa, kun siis... No anna rautaakin. Mä haluan kultaa ja rautaa. Lenni on saanut No, kaikki mä saan meidän vielä. lootit. Se on lähtenyt täältä varmaan ikinä pois. Niin. No niin, kiitos. Mä kerran lähin. Hei, toi ilkeästi No, sanottu. mä Mä kerran näin. lähin. Ja sä oot tehnyt mitään. Anteeksi. No mä kuolin Faldamuun. Te koittaa vaan sun Landerclutchia. No niin, kato nyt, Lenni! Kato nyt te! Toimiiko pop-up tower? Kuka siellä on? En minä tiedä. Ei sieltä löydä ketään. Ei sieltä löydy ketään. Ensi pelissä on Lenni pois. Ai joo, toi... Täällä! Sängyn sisällä! Ei ku... Se on siinä. Se paikka, jossa oli sänky, mutta... Jäi. Joo. Helppo. Okei, Come on, hyvä kassu. No niin. Kassu Yes, klutsaa. vihdoin mä sain syötyä nää kaikki lootit. Kassu klutsaa. Eh. Täällä on... Eiku se oli vaan joku... Spectatori. Kassu klutsaa tää. En. Tää on vähän vaikeeta, kun tää Lenni... Vihreä on täällä. Okei, joo. Se on tässä Lennin pop-up towereitten päällä. Punainen Miksi pommi. joku heitti sinne sävelistä? Noniin. Okei. Ei. Täältä näyttää olla pro gamer. Mä siis on kassun... Keskellä päällä, tulee takaa. Joo. Siinä. Löin sitä. Nyt Mulla- kastunautit, kassu päähän. Mitä? Okei, kassu, älä mene uuteen peliin. En. Tee kautta invite millittaja. Oota. Tolleen. Haluatko joku tulla 1v1 Bridge Duels? Minä. Minä en. Hetkinen, onks tässä se... Hetkinen. No niin. Noniin, nyt No 4v4. niin, mennäänkö Spedwarsiin? Noniin. Miten vedetään? 4v4 vai 4v4? Mä en tiedä. Mä tuun ihan just takas. Mennään 4v4 tuhoamaan pikkulapsia partylle. Ei, siellä ei oo pikkulapsi, siellä on vaan svettigoblineita, mä sanon sen. 4v4. No siinä kyllä ehkä voi olla, mutta... Siellä ei oo ketään hyvää. Okei, no mennään sitten sinne. Paitsi minä tässä. Niin siellä ei oo ketään hyvää paitsi minä. Niin.
Vielä. Jotain hyvää paitsi minä kohta. Siellä on... Venaa. Mun level progress on... Eiku joo. Katsotaan väärä. Mikä level te ootte Hypixelissä? Hypixelis. Mä oon 68. Mä en tiedä. Oota, missä sä oot? Kautta P-varo. Mitä blokkaa? Missä pelissä te ootte? Eiku, ai niin, Lenni on siellä. Mä en pysty... Mä practice. Okei, no niin, nyt kaikki... Kaikki tulee tänne. Noniin. Oh, vitsi miten pitkä hyppy. Mille tää on? Missä nyt te ootte? Shopkeeperilla. Shopkeeper. Missä se on Shopkeeper? Sä oot Ai tässä. Näkö tässä? Keskellä takana. Pottu. Ajo, kassu. Kuunnelkaa tää. No niin, mennäänkö peliin? Oota. Joo, mennään. Nyt voitetaan. Nyt voit. Okei, nyttä. Voitatti. Okei, 4 näin vai on 4? hyviä. On täällä 2 ihan hyvää varmaan. Täällä on Niin minä. 3 randomia, jolla on klientti. Mikä klientti sulla on? Mulla on Bad Lioni. Mullakin. Nee. Mulla on Nyt tällainen... kukaan ei anna Lennille mitään. Se ei saa... Lennille ei saa antaa yhtään mitään. Kaikki on hyviä, jos Lennille ei oo mitään. Lenni, no we won't. Osaaks joku speedbridga? Mä? Kassu, toi on Lennin homma. Lenni, ei! Ei! Et tee tota! Toi tekee meidän sängystä hankalemman puolustaa. Ykköi pop-up tower, niin sut kikataan partista. Ja kun mulla olisi mitään valtaa asiaan. Niin. Mut silti. Mä haluun Silti. kuukata. Lenni, Ai sä et jumala. kuukka. Mä sanon se. Ei! No tuolla kat... Täällä on sininen tuolla täällä. Tiedättekö Otas päällä, miksi mä otas päällä. Oi perkele, mä en hypännyt. Ai, clutch! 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 Joo, Mä tein 2 clutchia äsken. Lenni odota. sieltä tulee. Tulee Ai joo, vaan. mä sain aika paljon tänään. Lenni, Tehkää defensee! Me ei pärjätä tällä. opettele pelaa noob! Lenni, tee sä sun pitää defensee. Lisää jotain muuta kuin pop-up tovereita. Muut käy. Ai, Lenni, mun vauhtia! defense. Jotain muuta kuin pop-up tovereita. Ne puskee. Joo, tietää. Joo, mä löin sitä kädellä. Ei Tippuks. ne saanut! Ai, se- Noobit! Me pop-up Kasvista toveriin. sullakin mun tahoa. Romis, toi tuli! Tehkää jotain. Joo, mä Kuole! menen. Ei kuole mun blokkeihin! No ei tietenkään käytä vittu miekkaa. No mutta mä perin paikka. Mistä se on? Mitä? Häh? Kukaan ei kuole. Se on joku sisällä. Joo. Se on täällä sisällä. Tässä on. Jäi. Mun tappo oli paitsi Kassu pelli mun tapon taas. Se on tuolla Okei. ylhäällä. Pysytään kaikki alhaalla. Millittää, Ah. mene sinne ylös ja lyö sut alas. Joo, tässä on vielä tää. Lenni, sut poistettiin just partista. Oho, miten näin kävi? Kassu, vitun paskiainen. Se oli varmaan missä. Joo, se oli kyllä misklikki, ei voi mitään. Ei saa, Ja on niin yksi, on kun- takana, yksi, on takana, yksi, on takana, yksi, on takana, yksi, on takana, mä sain sen. Niin saasta, miten mä en tippunut. Nyt Pari kämpätään kertaa täällä. Ei, mä häkkään. Mä en ottanut yhtään knockbackia. Takana. Kaiju Säkkä, mä reporttaan sut. En häkkää. Haistaa pitää, kun te kaikki ootte tässä mun sisällä. Tässä on 2 tyyppiä. Reportatko mua, mut 2 kyllä, takana. mut tullaan niin bännäämään tosta. Jos se reportataan. Ui saatana, mä oon lovi. Joo, mulla on kyllä aika hyvä peli tuolla, muistakaa se. Hyi saatana. Hei, 60% niin kun 1.8 PvPstä on pelituoli. Niin onkin. Joo, Kassulla on ihan goat Loput peli. on CPS ja texture. Joo, texture Mulla on pack. TF. Niin, Mä olisin 20 kertaa huonompi, jos mä pelaisin ilman texture packia. Okei, mä alan nyt butterfly keikkaamaan. Okei. Mä käytän Glazed 16x cotton candy. Mikä? Tänne nyt tuu partiin. Glazed 16x cotton candy. Oota. Ai mitä? Ne on ylhäällä. Tuu partiin. Lopeta teksturapäkin. Häh? Nyt joo. voiko ihan...
Vähän Ne teksturepäkiä. on sit ylhäällä. Mä laitoin texture Ne on packin. taas Mitä takana, ne on tää? takana, ne on takana. Tää on joku outo. Mä melkein sain sen, mutta mä en Mä saa. sain toisen voidin. Ja toinen taas jäädä. Anna ottaa kaksi. Tos. Mä tapoin, mut tapettiin. Ei kun sä... Lenni, miten Tässä sä on voit kaksi tuolla? tyyppiä. Kaikki sisään, Takana. kaikki sisään. Kaikki sisään, kaikki Tulkaa. sisään. Tuu äkkiä. Nyt mulla on aikaa vaihtaa mun texture packia. Vähän näin, sit kun ne tulee tohon, niin Kenet me Pompotaan. menetettiin? Lenni. Eikä ei tärkeitä. Mulla on kolme. Niin multi. Ei ollut kauhean iso menetys. Timuille, mä menen timuille. Hei, kämpätään tässä vaan niin kauan, että tulee border. Kaikki hankkii iron kamat. Niin kauan, että Juu. sängyt katoo, niin vaan kämpätään täällä. Onks mulla 10 kultaa? Mulla on vaan 2. Mulla on yksi emeraldi. Jou! Mitä Mitä mä tein kastuu? Syö. Ota juu, speedpotioni. Joo. Yksi jäi. Älä boso. Kertokaa, Jäi. mutta peli alkaa sitten. Kertokaa, kun mua tarvitaan. Sua ei tarvita ikinä. Voi jumalauta. Me ollaan aika hyvä tiimi. Lenni sua ei oo tarvittu missään. Ritkeä tänne päin. Ainoa, ei haittaa. missä Ei oli- pitäisikö jonkun sniikkaa niitten sänkyyn? Mitä? Pitäisikö jonkun koittaa sniikkaa niitten Ei. beissiin? Ei, se kuolee heti. Mulla on 2. Ei se haittaa, niin kuin me ei voitais voittaa muuta. Lenni, sulla ei oo sit sananvaltaa Me tässä. vaan odotetaan, että bedit lähtee. Kiitos. Bedit lähtee. Okei. Ja sit me vaan tapetaan ne. Mä tarvitsen kultaa. Sit se ei Kaikki kyllä kauhean tarvitsee. hyvä, jos niillä on kaikilla timantti armorit, prottu 4 ja sharpness ja meillä on vairo Me armorit. voitetaan ne pelituolilla. Okei, Tää pistää mun ultimate blokkas ton. pelituoli päälle. Mut Kassu ei siis yleensä käytä sen parasta pelituolia, koska se olisi liian verran. Varo! Ei selässä! Ei! No! Lenni! Me nyt ei tarvita sua, mutta sä nyt tuu tänne. Mitä? Joo. Mä katsoin Brawl Stars kulta shortteja. Joo. Mä unohdin, että mulla on... Alyx Ant. Tää- Niin, meillä on tuokin tyyppi. Joo, Lenni, Joo. ei Joo. yhtään pop-up toweria, Ai. koska kikataan. Ei tänne yhtään ja pop-up pääset toweria. takas. Ja sitten tee hyvä defense. Ok. Nyt mä oikeesti hikaan. Ja Lenni hikaa. Hetken, Joo, mun täytyy ottaa, mä hikaan. mun täytyy ottaa pelituoliksi säkkituoli, niin mä pärjään jotenkin. Joo. Mulla on ihan huono pelituoli, mä tarvin paremmin. Lennillä on surkea, se on semmonen niinku kova. Mulla on jos. Kova Se on semmonen. tälleen Tai jos sä tiedät minkälainen pelituoli mulla. Mä en muista. kasvu. Toi tyyppi just juoksi Kassua kohti tossa vaan maassa Keskisaarella. Ja sit se vaan disconnectas. Se bännätiin. Tyyppi vaan bännätään kesken peli. Hitto. Mä tipuin liian Nyt Lenni pistä sinne endstone ja kaikkea. Mitä siellä on? Mä laitoin Entonea, villaa ja puuta tähän mennessä. Nyt on terrakottaa. Ei, Ei oo. terrakotta ei oo hyvää. Pistä vaikka lasia. Siis Joo, niin, mä laitan- vihuilla on terrakottaa. Vihoilla, no nehän on ihan perunoita. Eikö Se se voi- pysty niinku melkein nyrkillä rikkoa? Joo, se nyrkillä voi ihan helposti rikkoa. Bruu, nannubei. Mut tää on niinku average playerin nää niinku 4v4v. No. Hitto. Mitä vesi maksaa? Älä nyt vettä osta, se on vaan ärsyttävä. Mm. Toi on ihan helvetti. Mä ajattelin laittaa lasia siihen päälle. Hei varo, sinne tulee! Joo, tiedetään. Mä oon se selässä. Joo, puolustakaa. Mä puolustan sänkyä. Tippu! Toinen tulee. Ei tippu! Ei! Nyt mäkin tipuin. Mä juoksin just alas vahingossa. Ei, Mun mä mielestä misklikkasin latin. Litti. Saitteko te mitään? mä varastin kaiken Lennin naamaneesta.
Ei, kun me vedettiin No oikeastaan mä varattiin kaiken. Me vedettiin splitti, me saatiin kaikki saman verran siitä. Joo, let's go. Mä tein... Mä tipuin. Ainoa syy miksi mä hankin Pop-Up Towerin on se, että jos mä pääsen niitten saarelle, se on ihan ok niinku piilottaa mut. Niin, se on ainoa nopea hyvä tapa yksilö. piilottaa itse. Ei defense, Lenni! Ja jos aika taktinen, spämmää niitten paikka täyteen pop-up tovereita, tässä me voidaan vaan mennä sinne sisälle piiloon. Joo, mä voisin. Joo. Se on nyt aika hyvä Miten tää tyypillä strategia. on Iron Armoria? Koska se Kyllä. alkaa saarella ja Ui saas. ottavat sen. Mut Mä se katsoin, on että- hyvä, jos sun pitää hiilaa hetki. Mä Onks katsoin, teillä lasia? että Mä kai en saa Joo. niiden sängyn varmaan. Mä katsoin, että tässä meidän saarellahan on aliant, että... Ei! Mitä ihmettä kai jos sä nyt Niiden huudat? sängyn! Mitä? Mä sain rikottaa. Mä näin niiden sängyn, se oli puoliksi Tänne rikki tulee. jo. Ne on tässä ylhäällä. Siinä on jäbä. Mä olen fireballi. Mä hommaan fireballin. Mä hommaan lasia. Chainmill armorit. Mitä? Kello on chainmill armorit, ei kannata ostaa. Niinku ne maksaa aivan sairaasti tässä pelimuodossa. Ja ne ei saa niinku... Oliko mun tappo? Koskuu sä stiilasit? Miten mä stiilaan muka kaikki tapot? Mä sain ton tyypin Sinne sisällä. Sininen saarella. Mä sain sen. Meidän pedi oli muuten auki tossa äsken. Lenni. Meidän pedi oli auki. Sininen oli tässä, missä mä oon nyt. On puolustaa. Miten meidän peti oli auki? Mä olin hakemassa kamaa. Ja vasta sitten, kun se oli tapettu, niin sanottiin, että sininen saarella. No eihän sanottiin ennen. Aha, kiva. Mä sanoin ennen kuin se oli... Ennen kuin se... Mä tapoin sen. Tyyppi, koska sillä on niin paljon kamaa, koska se Afgaanitten saarella tyyliin, niinku 90% pelistä. Vittu miten mä oon elossa. Kaius. 90 osaa pelistä. 90% pelistä. Niin. Mä sanoin Leni 90%. Noniin. Oikein. Okei, sininen tulossa meidän saarella. Joo, ne on tässä. Tappakaa se. Mä tipuin. Mulla on tarpeeksi Saatte- No tässä on Toi- Lenni! Yksi niistä Auta! On tossa. Nyt sä pöllit mun takon. Sä et Koska edes mä osunut juoksin. siihen! Ei sitä. Kassu, lähetäänkö No. Rashaan? Mulla on TNT. Okei, voidaan mennä rushaan heti, kun mä saan vähän lootia, kun mä hyppäsin voidin. Niin mäkin Niin. niinku Iron Armor on niin OP. Me tarvitaan timantteja. Lentää defense on tarpeeksi, voit hankkia timantteja. Miten mä sinne pääsisin? Bridget! Et osaa pelaa. Sä saat painaa kyykkyä, Sää ja oikeeta hiiren näppäintä. Sä osaat bridgata. Ja mä osaan speedbridgata, koska mä oon gold. Nimenomaan, ja se Bedrock Guard bridgasit joskus kassuun. Se ei oo vaikeeta, se on sama. Sä katot sitä blokkia, painat tässä ja Sininen painat pohjaan. tiputti toisen sinisen. Mitä ihmettä? No, No, siinä meni se TNT. Yksi noista sinisistä tiputti toisen sinisen fireballilla. Joka se voidaan silti Miksi? rushaa, mut mulla ei oo sit TNTtä. Joo, ei me tarvita TNTtä. Sitten Mä defense on niin kerassaan huono. tässä. Pitää rikkoa 2 palikkaa, niin se sänky näkyy jo. Mulla on pikaksi, niin mä saan sen. Mulla tässä on hiili. pikakse. Nyt jos joku vittu pöllii tän tapon, niin haistakaa paska. Tuo 1 HP. Mä oon niitten saarella. Hyvä. Hyvä. Mä sain niitten sängyn. Yes. Yes, täällä on 1 tyyppi. Mä kyllä jäin tolle, mut Katso, Kaius lagi, oliko? Kaius on yläpuolella. mä sain niitten sängyn. Yes. Yes, Lenni, musta tuntuu, että mä No. just vein sen tapon. Melkein ei ollut stressaavaa.
Sinne meni yksi. Mut mä saan Me voitetaan tää! Niin me voitetaankin, daa. Tää on 1v4. Ja meillä on Ottakaa, sänky. mä näytän teille mun speedbridgen. Joo, me ei... Ai Joo. jumalauta. Älkää, ette nähnyt. Jos mä tapon, saanko mä tappaa? No et saa. Kukaan ei anna Lennin tehdä mitään, okei? Joo. Kunhan Lenni ei saa sitä, niin se on tärkeintä. Ei! Lenni sai sen! Eiku saiko? Joo. Kassu, toi on No. niin olo sulle. Sai tasoista ekalle paikalle. Vaan. Joo, sori. Ette Niin, saanut eniten tappoja. No joo, mä tiedän. Toi oli... Huono. Vastappa sulla oli. Mä en näe sua Meillä on tuolla jotain leaderboardilla. creeper-skiniä siellä vastassa. Okei, tää me on voitettiin. voitettu. Tää on Ruby. Creeper skin, ei tarvi sanoa mitään. Deadpool, siitäkään ei tarvi sanoa Ja mitään. sitten joku Superman. Niinku joo, meillä on... Okei, mut toi katsotaan- se oli hyvä. Toi Ei, meillä se oli on hyvä, eikö? Deadpool ja 2 jotain randomia. Mitä on mustia vastassa? Mitä? Meillä on musta vastassa. Mikä tää on? Mikä toi defense on? Sano Kuka teki ton? sinä. Kuka ton teki? Lennin juttu on, että se tekee defensen. Niin. Eikä tehdä vaan yhden leijerin. Niin. Mulle ei kukaan kertonut. Siitä on puhuttu koko ajan, että se on ainoa asia, jota Lenni osaa tehdä. Niin. Mä sain vikan tapon, hei, sit down. Tyyppi sai yhden Mä olin tapon. sanomassa, että sinne tulee, mutta sit me ollaan Toi sinne. tyyppi just juoksi pois alas mapista. Joo, mut siis äskeisessä pelissä tosiaan yksi niistä vihuista tiputti teammateinsa. Moi Kassu, mä oon sun takana. Moi. Mä vahingossa painoin Ctrl Shift S. Onneksi en Alt F4. Hei Lenni. Mites tässä? No, Aina Alt F4, sä saat, sit tulee Free Emeralds. jopa... Kannattaa kokeilla. Se on Eikö se ka- sammuta koneen? Ei. Ei se sammuta Punainen, konetta. punainen. Sä luulet, Mä oon että mä nyt oon saarella. gold. Sä luulet, että mä oon gold. Tosissaan, mä Älä. menen tohon. Niillä on ens tonne. Onko? On. Wow. Onneksi mä otin pikaksen. Ne ei oo yhtä huono kuin viime tyypit. Niillä on yksi layeri ens tonne. Sitten onne. Onneksi sitten. Joo, ja sit niillä on toinen layeri vuulia. Källätty. Hetkinen sitten. Vitsi. Mutta Miksi mennä. ei kukaan jätä esim. Timuja chestiin, niin niitä voi muut Kukaan ei käyttää oo sit. käynyt Timusaarella. Mä tiedän. Okei, Mitäs meillä olisi eli- timanttia? kaikki, jotka osaa pelata, eli Kassu ja Augusti, tulkaa keskelle ja hyökätään kaikki samaan aikaan. Okei. Ihan hetki. Eikö siis Lenniä pitää minä yksi? Lennihän on koodikei. Tuolla päällä on... Joo, tuolla päällä on joku. Mä tuun nyt. Oota, mä nappasin kaikki emeraldit, niin mä aina... Sulla on pari Onkin Timu Ei. armorit. Timo Armorit. Niin. Mä tiputin yhden punaisen. Hyvä, onks niitä lisää? Ja kassupölli. Häh? Niin Kassu aina pöllii tapat. Joo, Kassu on ihan- mä nokkasin sen tyypin. Sä osut siihen vielä kädellä. Tai en mä tiedä millä. Ja sä saat siitä tapon. Okei, Vaikka se oli käytännössä jo voidissa. Ja kassu on 0 HP. Ähkä. Okei, mä oon itse saarella, mulla lähti invisibility. Se näki mun PR:lin tai jotain. Mä kuolin fall damageen. Mä oisin saanut niitä sängyn varmaan. Mä oisin saanut niitä sängyä, jos ne ei ois nähnyt mun PR:liin. Siis mä näin sen tyypin noi... Shearsit, mikä se on suomeksi? Sakset. Keritsimet.
Kerime. Joo. Tule. Okei. Se tekee pro player move. Se Ritka bridgaa. syli. Tiputtaa TNT tähän näin. Okei, mulla on TNT. Tällä se. Nyt se TNT. Oota, laittakaa. Fireballaa joku. Ei oo. Se on tässä. Tuolla puolella. Aha. Mistä täältä edes pääsee ylös? Okei, se Tietty kuoli. tästä. Täällä. Toinen. Mä koitin just tähän MLG Shears. Mä jäin sille. Okei, kassu. Puolikko. Olisiko rush? Onko sitä? Joo. Tässä on toki vielä yksi tyyppi, että tapetaan se nopeasti kuoli. Sillä oli Joo. 10 goldia, okei. Mä nappaan Okei. yhden vielä, niin Pro player move. Siellä oli muuten mun kai 4. Oli sillä Envissä nyt ainakin. Okei, hyvä, mulla on iron armorit. Ai tässä on punainen. Verokas punainen, siinä on punainen meidän Bridgellä. Okei, se on alhaalla. Mistä toi tuli? Mistä toi tuli? Sippas alas. Se on siellä. Tippu. Saatte. Tulee uusi. Joo. Tiputtautu. Tappo. Ei! Mitä? No mä tapoin sen, mutta mä tipuin voitiin. Tässä on Se on tuolla invisible. sisällä. Sillä oli invisible. Mä tipuin. Mäkin. Kassu tippu. Oh shit. Tipui. Kuka se oli? Joo, kassu Mä tippu. tipuin. Kuka meillä on? Pottu. Klatsaa. Clutch for Missä the kai? gang! Clutch for the gang! Yksi puskee. Se on puol HP. Niin onkin, mistä tää tuli? Mitä ihmettä? Se. Näitä tuli liikaa. Joo. Mennäänkö 4v4? Mennään vaan. Joo, mennään. Siellä En muilla on mä muuten... tapon jostain kohtaa. Tai Niin, joo, mä noisin voitin. Hei, ja se mä- taisimme siitä- kikata Lenni ja mennään Toista. 3v3. Pitääks mun kysyä mun Lenni? pikkusärkku sit siihen? Et vedetään taskuun. Kattokaa tää. Nyt mä clutchan. Hei, mennäänkö 2v2 Bridge-dueliin? Ei. Joo. Miksei? Mä ja Lenni. Joo. Se on basically, että se kumman puolella kassu voittaa. Ai sanoiko se, että Lenni voittais sut ja... Ei, mä toiset meinaan sitä, että se kumman puolella on kassu voittaa. Lenni on aivan paas. Hei. Mä Mä luulen, että Lenni oli ihan pro. Eiku niin, ja kassu bridgaa. Miksi TNT maksaa 8 goldia? Koska? Niin, koska. Mitä toi tuli? Lenni me Joo. protektaamaan. Se on sun ainoa homma. Ainoa mihin sua Meidän pedi on auki. Niin, koska Lenni ei tee Laittakaa- hommaansa. Punainen on täällä Timusaarella. Sillä on knockback stick, se on tyhmä. Se on noho. Boom. Okei, meillä on bridge punaisille. Mut niillä on myös bridge Okei. meille. Kas ota muita. No, mitä? Of Joo. course. Siellä on yksi tyyppi. Tulee. Jäi. Meillä on Se oli trappi. finaalikili näköjään. Ai eikö niillä oo sänkyä? Ei, se oli finaali. Nee, kaikki. Ei siellä Wow. ole jäljellä. Kaiut. Siellä Kaiut. on tosi hyviä pelaajia. Joo. Emeraldeja. Kato, säkin villittää. Hei, kato. Emeraldeja. Okei. Tehkää, Lenni, tee nyt pet defense. Hetken. Mä käyn hakemaan Timoa. Ketä me pusketaan? Punainen Mennäänkö on jo. puske keltainen? Mennään Onks vihreä. punaisen vihreä. Vihreä. Joo, vihreä. No niin, Joo, punainen. Okei, Mä oon mulla on poissa. 4 timua. Lenni, onks Mulla sulla on 2. timantteja? Anna mulle. Kaksi. Anna mulle. Tuu tänne. Täällä on tyyppi, mulla tuli puskea joku. Mä laitan chestiin. Mä kuolin. Vihreä afkaa tässä. Tappakaa se. Se lähti taas liikkeelle. Mut se oli hetken paikalla. Ai, kun mun Vihreällä on Enstone. Meillä on villa.
Lenni, Niin. tee bed defense. Mä en ehkä lähde 1v4. Keltainen puskee mua. Keltainen on voidissa. Vihreä puskee mua. Kassu Joo. tuli auttamaan. Hyi Mut saatana. mä En silti pölli sain nyt sit. tappaa, onks sä nyt iloinen? Lenni, sun takia mä Nää melkein pritkaa tipun niistä terrakotasta! Nää pritkaa terrakotasta! Niin ne Oi. tekee. Nää luulee, että nää viis... Mitä? Kuka toi oli? Okei, se auttoi mua. Mä Se keltainen ja- tulee, keltainen tulee Mä takaa. tipuin. Keltainen tulee takaa. Mulla on TNT. Mä sain. Täällä on golden pikakse! Eiku, Keltainen. Ei meidän sänky meni! Mä hyppäsin, mä tapan ne mä kaikki. hyppäsin voidin, jotta mä pääsisin sängylle nopeasti. Niin Sulla. sänky... Len, tän takia sä teet bed defensen. Lennin vika, et... Mä sain sen keltaisen, joka sai meidän bedin, mut se sai mut samalla. Joo, mut Lennin syy. Miten niin? Yeah. No, koska sun tehtävä oli tehdä bed defense. Joo. Iron golemi, endstone ja puuta. Yksi keltainen puskee teitä. 2. Joo, keltainen on täällä. 2 keltaista Joo. puskee teitä. 3 keltaista puskee teitä. Yksi jäi. Okei, Ei tuu, nice. ei ookaan. Yksi on tässä Vaatii, saarella, mut toinen ei. pelkää. Hei Lenni, mulla Sillä on... on sharpness, kivimiekka ja Lenni! Ota tämä. Aaron kamat. Kiitos. Joo. Lenni, sä oot edessä, Kassu takana. Joo. Kassu ees, kassu tappaa. Lenni on... Full box! Se on hyvä, se on hyvä. Se on ylhäällä. Mitä TNT-jumppi oikein on? Joo. Noniin, ensi pelissä Lenni, tee bed defense. Hei, mulla oli eniten tappoja, ottakaa L, mä olin paras. Ihan liian helppo peli. Augustilla Kassu oli. Ei, Häh? no. Ei, lähiks mä? Häh? En mä lähe. Lähiks mä? Kautta P-varp. Oota, mennään uuteen. Pottu, sä lähit. Jostain syystä tää heitti mut niinku pois. Tää heitti mut lobbyyn. Lähti muutkin lobbyyn. Sama. Joo, mut potun perässä. Ei, kun mulla näkyy, että alle yksi on has guit ja sitten mut heitettiin. Niin mulki. On. Lenni! Ei vaan. Musta tuntuu, että Lennillä on Okei, kaikki Lenni, huonot tiet. bed defense. .fi. Ei mä voi tehdä bed defense, antakaa mulle. No en mä Ja tee. Lenni, ei pop-up towereit meidän saarelle. Kassu antoi mulle pop-up towerin. Niin, mut ei meidän saarelle. Laittanut pop-up toweria meidän saarelle. Lenni, miksi sä tiput voidiin? Eihän tippunut. Kuka oot muu tippu? Kassu. Mut Lenni ei piti tehdä defense. Niin. Eikö se ollut se juttu? Joo. Ainoa syy miksi Lenni sä oot tässä partys on se, että sä teet bed defense. Koska Mä menen. Lenni menen on tässä päässä, järjestämään koska se on pro keltaista. gamer. Keltaiset ja punaiset veti 1v3. Keltainen hävis. Keltasella on paljon. Keltasella on... Joo. Mitä? Joo. Lenni! Teitkö sä Oi, bed nyt defenseä? Ei tehnyt. Lenni! Aliant! Sinun Ainoa syy. miksi Kaikki sun tämä pitäisi- on sinun syy. Ainoa asia mitä sun pitäisi tehdä on bed defense. Ei ole niin hankalaa. Keltainen puskee meitä. Miksi et sä tee bed defense? Mitä? Miksi et sä tee bed No defense? koska meillä on työnjako. Sinä teet bed Mä defense, tiputin kaikki sen muut tekee keltaisen. mä Augusti ja Kassu tehdään loput. Ja Kassu menee vaan uuteen peliin, ei tästä tuu mitään.
Ei nyt Lenni klatsaa. Ootteko te kuollut? No joo. Varmaan me kuollaan, jos... Miten? Tuo ei hän. Mä kysyin, että miten? Parempi PvPs kuin sinä. Oh my god, Mulla lukee, että täällä on 0 Skibidi HP Sigma sen 420, me hävittiin tää. Me ei voida mitään Ei. Skibidi Sigma 420. No. Ei. Mustapuna creeperi. Ei, se on ihan... Onko? Mustapuna Ei. creeperi. Ei. Joo, me hävittiin. hävittiin. No niin, Joo, mä käyn kattoo, onks meillä jotain pakastimessa. mitä? Meillä ehkä olisi. Juu. Kiva. Haluatko? No niin, nyt Lenni teki defen. No niin, hyvä Lenni. Hyvä Lenni, tee kunnon bed defense. Mä Meillä tein on jo. kunnon defense nyt jo. Okei. Tolla ei tarvii, ei enää tarvii defense. Sanotaan vaan sen verran. Joo. Okei, no niin. Mä tein aika nopeasti. Pottu. No, Mitä? Sä muuten oot rikkonut nyt kontraktis. Häh? Sä oot rikkonut kontraktis. Tää? Mä kävin Sulla- hakemaan muut... Mä kävin Sulla ei oo perunatietokone. Häh? Mikä kontrakti? Sulla on sopimus. Koska sun nimi on Pottu, niin sulla on perunatietokone. Mut Oi sulla ei jumala. oo. Mä en oo allekirjoittanut mitään. Mä kävin kattoo... Ei! Skibidi Sigma kuoli! No! Let's go! Skibidi Sigma kuolee. Ehkä voidaan voittaa tää sittenkin. Niin, ehkä me voitetaan. Me voitetaan kyllä. Tuolla defensellä koko ajan kyllä tuu läpi. Okei. Ei niin. Rushataan sinistä. Kuka ikinä tonne menee, kassus ei oo sininen. Mennään siniselle. Siellä on sinisiä. Niin, mut Mitä? se ei oo Mä- sinisten saari. Eikö hetkone? Ei ookaan. Niin. Mut täältä päästään sinisen saarelle. No joo. Joo, sininen tappoi vihreän. Miksi millittajalla on chainmail armorit? Oikeesti ne on liian kalliit ollakseen vörtti. No niin, 24 ironia. Ei oo, se on 40. Onko? On. Mä maksoin niistä 24. Mennään, et maksanut. Jos sä meet item shop. Ei, ne on 24, mitä? Ai! Nää on tässä. Kuka haluaa 6 emeraldia? Minä! Sininen tulee! Vastappa. Sininen tulee! Lenni, mikä sulla on? Miten niin? Ettei Sulla on saa rauta. emeraldeja. Lenni on him. Sininen on ihan tossa. Ai se, mistä kuuluu? Okei, nonni. Kukaan ei kuole. Jos joku kuolee, se on Mä noobein kuolen kaikista. Lenni, älä kuole! En mä kuole. Mistä tää tyyppi tuli? Mä jäin. Millittäjä kuoli. Millittäjä kuoli. Katso, mä oon paras. Joo, mä Sieltä En meni- ollut ainoa. Niinku mä Näyttää avasin. pelkästään Mä niinku melkein kasvohengissä. tapoin yhden tyypin, tai mä en tiedä kuoliks se, niin sit yhtäkkiä jostain vaan tulee teleporttaa joku toinen tyyppi heti mun naamaan eteen. Ja tää Bedwars on tyhmä peli. Joo. Kill issue. Lenni pää kiinni. Mihin me mennään johonkin muuhun? Mihin me mennään? Mennään 4v4. Mihin?